Meaning, Tarkoittaa, when you preach the eternal gospel here, it will tell people the Messiah is coming. kun saarnaat iankaikkista evankeliumia täällä, se tulee kertomaan ihmisille, että Messias on tulossa. And it will tell people that God judges sin. Ja se kertoo ihmisille, että Jumala tuomitsee synnin. And it will tell people, as we saw yesterday in the book of Revelation, we can read it here. Revelation chapter 14, I'm reading verse 9 on, it says, Ja kuten luimme eilen ilmestyskirja 14 ja 9, hän sanoo, first of all, you see that verse 8, a second angel appears in the same place in the divine sequence. näet, että toinen enkeli ilmestyy sinne samaan paikkaan. Siinä on semmoinen And says, fallen is Babylon the Great, which has made the nations drink the maddening wine of her adulteries. Ja seurasi vielä toinen enkeli, joka sanoi, kukistunut on se suuri Babylon, joka haureutensa vihan viinillä on juottanut kaikki kansat. He says the following. Hän sanoo seuraavaa. He says Hän sanoo, that when you preach the eternal gospel, että kun saarnaat ikuista evankeliumia, the eternal gospel makes it very clear niin iankaikkinen evankeliumi tekee sen hyvin selväksi, that the kingdoms of this world will go down. että tämän maailman valtakunnat on menossa alas.